Tervetuloa Xamkin haastatteluun ja paljon onnea illan voitoista. Tuottajan roolihan musiikissa on yleensä valitettavan näkymätön, vaikka yleensä tuottajien avulla isotkin artistit nousee pinnalle. Miltä nyt tuntuu? Monta näkyvää tunnustusta tärkeästä työstä musiikin eteen. Tuntuu tosi hyvältä. Tämähän on vähän tämmönen emmanpalkinto, semmoinen niinku rima, minkä sit ylittää, jos ylittää. Että se on just tunnustus siitä tehdystä työstä. Se ei yleensä tule kovin helposti. Kova työn takana, ja haluan korostaa sitä, että näitä hommia ei tehdä yksin, vaan siellä on aina biisinkirjoittajat, aeterät, kustantajat, koko tiimi puhaltaa yhteen hiileen ja ennen kaikkea artisti. Että tuossa Essinkin tapauksessa, eli Bessin, niin kyllä mä sanoisin, että suurin tavallaan viehätys siinä Rampampa-biisissä on nimenomaan hänen niinku laulusuoritus. Että se on vaan, siinä on sopiva määrä niinku semmoista niinku hallittua melodiakuljetusta, on dekadenssia, on niinku semmoista rockimeininkiä ja sitten semmoista tavallaan yllättävyyttä. Et yhdessä näitä tehdään ja näin. Se on totta, musiikki on tiimityötä ja teillä on ollut Bessin kanssa aika huikea viime vuosi. Onko sieltä jäänyt jotain erityisen mieleen painuvaa hetkeä? Toi on ollut sitä monesti miettinyt tavallaan, että miten toi syntyi tuo Rampampamme. Se oli semmoinen niin kuin tosi spontaani hetki. Ei oltu tehty koskaan Tominkaan, eikä oltu koskaan tehty Essinkaan töitä. Että kustantaja hienosti laittoi meidät yhteen. Tolppasen Eerolle vaan shoutout hienosta yhdistämisestä. Ja lähtiin tekemään sellainen niin kuin ilman mitään ennakko-odotuksia biisiä. Ja Tomi keksi vähän niin kuin tynkää siinä ja sitten mä lähden jatkaa sit niin kuin melodiakehittelyä. Ja sillä, että sitä mä monesti mietin, että miten tämä oikeastaan niin kuin syntyy. Ja toi on niin kuin biisinkirjoittamisen ydin on tavallaan se, että sitä harjoitellaan tosi paljon ja tulee tosi paljon hylsyjä, mutta sitten kun on tommonen päivä, että jollain on mieletön idea, sit me ollaan valmiita ja meillä on ne työkalut ja me tehdään silloin sen hyvän idean ympärille sit se onnistunut kokonaisuus. Et kuulostaa vähän niin kuin tylsältä tämmöiseltä niin kuin matemaattiselta, mutta se on tavallaan sitä, että meidän ei tarvitse silloin enää miettiä niitä työkaluja, sitä, että mikä osa tulee minkin ja muuten. Voidaan mennä pelkästään fiiliksellä ja tavallaan tarttua niihin hyviin ideoihin. Jes, mä tykkään tosta, tähän voisi sopia tämmönen ja muuta. Ja sit syntyy se hyvä biisi. Totta kai siinä on aina ryhmä tekemässä ja totta kai moni ihminen kun niinku arvioi kappaletta, mutta pystyykö sitä oikeasti ennakoimaan, että mistä kappaleista tulee hitti? No ei kyllä pysty, että mäkin olen tehnyt varmaan yli 10 vuotta niin kuin tämmöisiä NS-kaupallisia biisejä ja muuta, niin ei sitä koskaan pysty tietämään. Mutta se minkä pystyy tietämään on, että mistä itse tykkää, ja se on tärkeintä. Et musiikin teossa aina tavallaan ensin sun pitää itse tykätä siitä ja sitten sen tiimin totta kai. Et me tehdään, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemminkin, että me tehdään kimpassa juttuja, jos meillä on hauskaa, me tykätään siitä, se on tärkeintä. Sitten jos siitä tulee hitti, niin se on tavallaan sit vaan semmoinen lopputulos, että ei me voida lähteä siitä lopputuloksesta liikenteeseen, vaan siitä, että me hullutellaan ja meillä on hauskaa. Kyllä. Kerroitkin tossa, että alkaa olemaan pitkä musaura takana. Miten alun perin olet päätynyt tekemään musiikkia? Mä soitin bändeissä siitä asti, kun mä olin 13. Sitten mun rupesi kiinnostaa toi musiikin teon tavallaan niin kuin studiotyöskentely ja äänittäminen ja se, että miten luodaan niin kuin jotain semmoista äänitetään studiossa, mitä ensin ei ole olemassa, ja sitten yhtäkkiä se on joku asia, mikä koskettaa ihmisiä. Sitten mä tein omien bändien äänityksiä, sitten kavereiden bändien äänityksiä, ja sitten sen jälkeen kavereiden bändien äänityksiä. Pikkuhiljaa se laajeni se verkosto sitten siitä. Ja jossain kohtaa se sitten siirtyi myös biisinkirjoittamiseen. Että on mä tehnyt biisejä, mutta sitten tavallaan ammattimainen biisinkirjoittaminen alkoi sitten niinku vähän sillä lailla semmoisesta niinku omasta aloitteesta, että hei, että toi on niinku kiinnostava maailma, näitä voi tehdä. Ja sitten mä rupesin vaan opettelemaan sitä niinku tavallaan semmoisen niinku tuottamisen ohessa. Onko jotain vinkkejä uusille alalle pyrkiville? No nykyään löytyy tosi paljon vinkkejä niinku just sillä YouTubesta ja on kaiken maailman niinku melodia, matematiikkaa, tämmöisiä tutoriaaleja ja kaikkia niinku analyysejä ja muuta. Että siinä tavallaan ehkä kahlaan ne kaikki läpi, että siinä voi mennä 3 vuotta tai muuta, mutta sitten sen on tavallaan käynyt läpi sen, että mitä tästä aiheesta on puhuttu ja mitkä on ne asiat, mistä ihmiset puhuu.
Ja sitten sen jälkeen mun mielestä se yhdessä työskentely, että pyri tekemään mahdollisimman monen ihmisen kanssa musiikkia, pyri ammentaa niiltä, oppii niiltä, kaikilla on jotain opetettavaa toiselle. Ja sitten myös vaan se, että tekee paljon, että se haaveilu siitä musiikin tekemistä, se ei koskaan johda mihinkään, vaan se mikä johtaa on se, että sä meet sinne ja teet kappaleen, teet tuotannon, teet tekstin, mitä ikinä. Todella inspiroivaa. Kiitos haastattelusta ja onnea tän illan voitoista. Kiitos. XAMK. Tunne huominen.